kantamaan feriksi. Siellä on vaihdelaatikossa edelleen ongelmia. Nyt ei jämillä hitsailla ja nyt lyödään jo kortteja pöytään. Niinkin isoja, jolloin partaa ajamatta. Kakkospaikalla on Suutarinen, ykköspaikalta löytyy Tuomas Lehtola. Ja kolmospaikalla Tikka, sen jälkeen Emil Hertteeni. Emil, joka 3 vuotta sitten ajoi nuorten luokassa elämän ensimmäisen kilpailun Jalasjärvellä ja voitti heti kättelyssä nuorten luokan kapinan. Nykyään Emilillä on ikää 19 vuotta, asuu Uudessa Kaarlepyyssä, itse ja asentana Jura. Sitten Viktor ja Isa tukevat. Ja etteininkin on nuorten Suomen mestaruuspronssia saanut vuonna 2024 paikkaa, niin Somero. Walter Kaassoni keskeyttää. Ja näin sitten katsotaan vielä Herteeni tietoja. Pestraif Sikkes Tekkiloukko, Konkuukasi Oileskjar. Amsilia, Skulbakka, MKK Gruppi, TSM Electric, Provion, Svan, Varssi, Korsu, JM Mäkisen, Komekki-auto, Parts, Nyval, MV, Race-tiimi, Pekka, Trading, Racing, Sture, Sväri, Nettiverifierän, Chelsea, Keiksi.